Minulla on tässä vieraana Jukka Kantanen IPR-talo Berggren Oy:stä. Kerrotko Jukka hieman, mitä tämä IPR-termi tässä yhteydessä tarkoittaa? Joo, kiitos. Ja tosiaan IPR on teollisoikeuksia. Se tulee englannin kielestä Industrial Property Rights. Ja meillä kun on kaikki nämä IPR-alat hallussa, eli meillä on asiantuntijoita niin tavaramerkkiasioihin kuin malliasioihin ja patenttiasioihin, ja myös monia kaupallistamista edistäviä palveluita tarjotaan, niin meille paremmin sopii tämmöinen IPR-talo-termi. Kyllä. Ja perinteisemminhän on kutsuttu myös patenttitoimistoiksi. Kyllä. Eli toisin sanoen keksijä saa teiltä sen palveluun, kun esimerkiksi patentoidaan tai jollain muulla tavalla suojataan keksintöä, niin teiltä saa sitten tähän kyseiseen prosessiin liittyvät palvelut. Kyllä, ja mikä parasta sitten tämä IPR-talo, kun meillä on laajasti kaikki palvelut saatavilla, niin pystytään ottaa aika monta asiaa huomioon. Eli siis ainahan se patenttihakemus ei ole paras vaihtoehto, ja aina ei mallioikeushakemuksen tekeminen ole paras vaihtoehto. Me voidaan siinä auttaa valitsemaan se oikea tapa edetä. Eli sopiva suojauskeino, mikä kyseiselle aina sopii sitten. Kyllä. Te olette nyt toista kertaa täällä keksintömessuilla. Viime vuonna olitte hieman toisella kokoonpanolla. Ja kuinka itse näkisit tämän keksintömessutapahtuman teidän yrityksenne silmin? Tämän tarpeellisuuden ja taas sitten toisaalta sen, että mikä teidän talonne ajatus on tästä messutapahtumasta. Niin mehän tietysti halutaan tehdä näin osallistumalla messuihin niin itsemme helposti tavoitettaviksi keksijöille ja tietysti isommille yrityksille, jotka täällä on paikan päällä vierailemassa, ja haluamme levittää tietoa siitä, että mitä kaikkea IPR:n saralla on mahdollista tehdä. Ja että se on ehkä enemmän kuin pelkkä patenttihakemuksen tekeminen yhtenä päivänä, kun sitä asia, se pitää pitkäjänteisesti tehdä sitä IPR-työtä yrityksessä. Kyllä. Ja se on kuitenkin se asia, joka on erinomaisen tärkeää tehdä kunnolla ja huolella siinä vaiheessa, kun sitä tehdään. No kyllä vain. Patenttihakemus tehdään yhden kerran ja sen jälkeen sitä ei voi enää korjata. Kyllä. Juurikaan. Se on todella tärkeää, että se tehdään kunnolla ja siinä on asiantuntija mukana. Ja otetaan nämä mainitsemasi monet näkökulmat huomioon. Niin, todella, että se kun meillä on monenlaista IPR ja useita asiantuntijoita meidän talossa, niin silloin me pystytään ymmärtämään se asiakkaan liiketoiminta paremmin. Kyllä. No mites näin ensimmäinen messupäivä alkaa takana, niin mitkä ne on fiilikset? No täällähän on ihan mahtavaa, koska täällä ei pelkästään ole niin kuin sanotaanko isojen yritysten väkeä, vaan on tosiaan pieniä yrityksiä, keksijöitä ja jopa sitten ihan nuorta väkeä, opiskelijoita. Niin se on just parasta, että näkee monia ihmisiä kiinnostaa tämä IPR ja mitä se on. Ja me voidaan sitten auttaa heitä siinä, mikä heillä on oma tilanne. Kyllä. Onko sinulla tietoa siitä, että miten viimevuotinen messutapahtuma poikkeiko se teille niin sanotusti töitä? Niin tosiaan en ole itse tästä kyllä seurannut, mutta tosiaan en ollut viime vuonna osallistunut tähän, että sitä tietoa valitettavasti ei ole. Mutta tämä IPR eivät tosiaan ole sellaista, että päätöksiä syntyy välttämättä heti, että ne tarvitaan, vaan siinä tarvii sitä, että on tietoisia, että kuka osaa asiat ja mistä palvelua saadaan. Ja sitten me voidaan, kun se oikea hetki tulee, ja kun se keksintö on, ennen kuin se on julkinen, niin me voidaan sitten tehdä IPR-asioita, eli vaikkapa patenttihakemus tai mallioikeushakemus. Kyllä. Loistavaa. Tässä ihmisille tietoa siitä, että me tunnetaan todellakin, niin kuin mainitsit, että patenttitoimistona monet asiat, mutta nyt puhutaankin enemmän siitä IPR, että se on laajempi asia, ei ainoastaan se patenttihakemuksen tekeminen, vaan kaikki se taustatyö ja huomioon ottaminen monelta eri näkökulmalta. Kyllä. Todella, että IPR:n ei tarvitse olla liiketoimintaa, mutta sen pitää tukea sitä. Ja se tällä Berggrenin puitteissa meidän on mahdollista se toteuttaa, myös kansainvälisesti. Kyllä, ja tässä pointti se myös kansainvälisesti, ei ainoastaan tässä kotoisessa Suomen maassa. Juuri näin. Kiitoksia Jukka. Kiitos.